Tervetuloa Galleria Jasson pariin. Tänään tehdään maastokuvio. Lisäksi käydään ihan oikeassa maastossa testaamassa, miten se toimii. Katselin vähän millaisia maastokuvioita on, ja niitähän on tosi paljon erilaisia. Suomen puolustusvoimien maastopuvuissa M62 ja M91 oli 3 värin yhdistelmä, mutta nykyisessä M05 on jo 4 väriä. Tehdään siis 4 värillä. Ideahan on tehdä säännöllisen epäsäännöllisiä kuvioita, muotoja, jotka ei ole minkään muotoisia. Siinä mielessä tämänkertainen aihe sopii hyvin yhteen kanavan muun sisällön kanssa. Käy muuten tutustumassa myös muihin Galleria Jasson videoihin, ellet ole niin jo tehnyt. Sukulaistätisi muuten varmasti tykkäisi Galleria Jasson sisällöstä myös, jos viitsisit tehdä palveluksen ja vinkata hänellekin. Jos kaipaat ideoita, olet tullut oikeaan paikkaan. Galleria Jasson valikoimasta löytyy jokaiselle jotakin. Galleria Jasso pyrkii tekemään maalaamista harrastuksena tunnetuksi näyttämällä, miten maalaukset tehdään. Sen vuoksi Galleria Jasson maalaukset ovat ainutlaatuisia. Jokaisen maalauksen tekoprosessi on taltioitu omaksi esittelyvideoksi. Galleria Jassolle on kunnia-asia, että maalaukset maalataan aidolla osaamisella eikä niiden valmistusta tueta apurahoilla. Mikäs sen hienompaa? Ei jätis. Sellaista tällä kertaa. Kiitos käynnistä ja tervetuloa uudelleen. Tiesitkö, että hinkkaaminen lyhentää elinaikaa täsmälleen yhtä paljon kuin se hinkkaaminen kestää?